No niin, tervehdys kaikille. Tänään käydään kahtoon Rahuli Holmesin uusinta asuntoa. Se on kalustusvaiheessa, niin yllätetään kalustajat ja tehdään yllätyshyökkäys paikalle. Ekana katsotaan, miten me päästään tänne asuntoihin sisään. Ihmiselle lähtee tämmönen linkki, mihinkä voi syöttää PIN-koodin. Syötetään PIN-koodi. Täällähän ei ole PIN-koodia tai näitä näppäimiä ollenkaan, niin se vähän hämää aina ihmisiä. Mutta mä syötin puhelimesta PIN-koodia ja painetaan nyt ovisummeria. Jos kaikki toimii niin kuin pitää, niin tää aukeaa ihan hetken päästä. Nyt odotellaan jännityksellä, mitä tapahtuu. Ja sehän aukesi. Ei kun sisään sitten. Ja tähän on oikein mielenkiintoinen tapaus, niin mä pistin 34. tähän alakertaan, että ostetaan tästä talosta yksiö tai pieni kaksio. Sieltä tuli mulle aiemmin yksi soitto, mutta se ei ollut mielenkiintoinen tarjous. Ja nyt vajaa kuukausi sitten yksi henkilö soitti mulle ja tarjosi tätä yksiötä, minkä mä nyt ostin sitten. Ja neuvottelut oli tosi helppo ja yksinkertaiset, kun siinä oli niin kuin minä ja sitten yksityishenkilö, ei ollut ketään välittäjä välissä, niin oli tosi mukava tehdä kaupat siinä, kun nähtiin, vähän väännettiin hinnasta, käteltiin ja pisti rahat tulemaan ja nyt ollaan sitten kalustamassa, niin käyväs kahtoo. Täällähän näkeekin, että täällä tapahtuu jotain. Kahtokas, miten hienosti pahvitkin on lajiteltu. Tämmönen asunto. Niin sanotusti luksusyksiö. Kaikista ollaan tehty huolta. Täällä on kaikki Marimekkoa astiat. Näihin on käytetty aika paljon rahulle. Ootas puhelissa, että mitä vastata. Janne Immonen. Jes, hyvä. No niin. Hyvä, kiitti, moi. No niin, siellä olikin hyviä uutisia. Kalustekuorma on tulossa jo 15 minuutin päästä. Me saadaan viimeiset. Täällä ollaan pistetty telkkari jo paikalle. Kahtokaa, miten hienosti siellä on laitettu listat. Ja aina kun telkkarikin ottaa, niin katsotaan, saanko mä tämän telkkarin päälle tästä. Viimeksi en muistanut telkkaria testata, niin mitenkä ollakaan. Niin telkkari ei toiminutkaan, mutta nyt se toimii. Hei, käyväs katso täällä. Täällä on tämä Heikki Guru pistämässä pesukonetta paikalle. Heikki hommas nämä kaikki kaveritkin tänne paikan päälle. Ja siellä on pesukonekin jo ihan uusi. Se pitää muistaa, että ikinä ei pidä vanhoja romuja ostaa näihin asuntoihin. Kaikki mitä Rahuli Holmesin kämpillä on, kaikki on ostettu uutena ja kaikki on laatutavara. Jossakin menet jonnekin majoittumaan, niin kannattaa varota, että ei ole niin kuin mikään kirpparipaikka, että porukka käynyt kierrätyskeskuksesta romuja ostamassa ja vähän maalannut niitä, niin se on siis ihan hirveetä. Ikinä en menisi semmoiseen paikkaan. Tänään on oikeasti luksus Airbnbitä. Kaikki on suunniteltu. Parvike on vielä vähän levällään. Mutta täällä on tosi mukava parvekkeella istua, niin tämähän paistaa ilta-aurinko. Ja tossa on Suomi Popit, siinä on muitakin festivaaleja. Mä oon sitten rakennellut vielä tänne tämmöset ohjekirjaset, mistä asiakkaat voi sitten vähän katsoa, että mitä kaikkea täällä tapahtuu. Ja mitäs muuta, kun nyt ollaan Rahuli Holmesilla, niin pitää tietysti saada kaikkien vähän Rahuli-energiaa, niin täällä on vielä tulossa tämmönen Rahuli-maanantai-taulu. Katsotaan, mitä sitten. Jos ei keksi mitä tekee, niin kannattaa silloin vaikka tehdä edes jotakin, mitä keksii. Niin vettänyt. Vanha viisaus, että jos et muuten ainakin näytä tekemässä jotain. Niinpä. Laitatko sen tarran? No ei, mä laitan tämmösen ei ilmaisjakelua tuohon, koska tää on muuten ihan järkyttävää, että niin rupee tulee roskapostia. Itse nyt mulla ei ole Rahuli Holmes tarraa, mutta kahtuus tuossa vieressä on. Siellä on jo Rahuli Holmes. Siellä on kolmio ja nyt tulee tähän viereen yksi. Voi tulla vaikka perheen nuoriso asumaan yksi. Tästä puuttuu vielä tuoli. Me voitais se pöytä lähteä hakemaan. Pöydät oli loppunut.
Niin katsotaan, mulla pitäisi olla täällä pari varapöyttä. So you can take one table. Yes, one. Yes, that's all. That's all. No niin, sitten lähtee pöytä heti kasaukseen. Tässä meinaa itsellänkin tulla vähän hiki, vaikka ei tässä hirveästi tavaraa kannan, mutta kun liikkuu. We can take the elevator. Hikihän tässä tulee ja ehkä vähän jopa pieni paine, että saadaanko me asunto tänään valmiiksi. Ja puhelin soi ihan jatkuvasti. Puhelinkin meinaa pimahtaa, kun tulee niin paljon soittoja koko ajan. Hyvällä mallilla ollaan kyllä. Tänään tuli tosissaan vähän ylimääräistä painetta siitä, kun ajattelin vähän helpottaa omaa elämää ja tilasin kaikki tavarat suoraan tänne asunnolle tänään. Ja mulla ei loppupelässä ollut hajua, että tuleeko me. Ja eilen iski paniikki ja rupesin soittelemaan, että saadaanko me tavarat sitten. Siinä on keittiön pöytä. Tää välillä vähän istumaan oikein. Tämmönen on yllättävän rankkaa hommaa, kun tilailee tavaroita monesta eri paikkaa ja tilaa porukkaa, yhteistyökumppaneita tänne, laittaa niitä paikalleen ja pitäisi itse aina varmistaa, että kuitenkin kaikki tarvittava on täällä sitten, että saadaan tehtyä kaikki hommat loppuun asti. Ja samaan aikaan tässä vielä pitäisi muutkin hommat hoidella. Nyt on just yhtä kerrostaloa ehkä ostelemassa, niin siitä tuli tuossa lisää tietoa ja pitää kohta päästä tutkimaan vähän dokumentteja sitten. Mutta kyllä se näyttää, että kyllä tässä ollaan jo niin sanotusti voiton puolella. Kalustuksen kanssa me saadaan tänään tää valmiiksi. Se on ihan varma. Nyt sängyt otettiin yläkerran asunnosta, niin 3 maista tulee sitten uudet sängyt yläkertaan. Tuliko se toimittaja? Okei, nyt ne tulee. Moro. Terve. Nää ei tullutkaan kasattuna. Ei. Nää oli tilattu kasattuna ja kannettuna perille asti. Ei tässä ole mitään kasauksesta. Ja sitten toinen oli, että kadunvarsia oli. Aha, no onpas jännä, noin pitää minun saada sitten rahat takaisin sieltä, mutta oota, minäpäs otan tosta melkein kuvaa, että pitää ottaa. Kato, Masku on ottanut rahat multa niistä. Joo, mä käyn vielä tarkistamaan. Joo, no niin, tässä näkee, että kaikki ei mene ikinä tai aina niin kuin on suunniteltuna. Mä tilasin nämä tavarat sisään kannettuna, kasattuna. Mutta tulikin tällä tavalla, mutta ei se mitään. Onneksi on kaverit täällä nohevana paikalla pistämässä asioita kuntoon. Että aina ei voi suunnitella kaikkea ihan, tai aina vaikka suunnitteleekin, niin silti tulee yllätyksiä. Yllätyksiä näiden kanssa. Nyt on pelastus se, että mulla on kavereita täällä kantamassa ja kasaamassa. Miettii, mä olisin saattanut jopa alun perin miettiä, että ei tarvi kavereita, että otetaan vaan niinku tavarat sisään ja se on siinä. Tää pitää ottaa nyt ihan todistusaineisto kuvaa. Ja laittaa toimittajalle reklamaatio ja pyytää rahulit takaisin. Siinä onkin ylimääräistä jumppaa nyt sitten, että saadaan kaikki. Ei ne tullutkaan toimitettuna ja sisälle asti. Tämä on käynyt aiemminkin mulla, että joku toimittaja on kehunut, että tavarat tuuvaan kasattuna, sisälle asti kannettuna, mutta harvoin ne on. Mitä kävi? No kahtokaa, kaveri kippasi tavarat tähän ja lähti sanoa, että ei kuulu heille kanto eikä kasaus.
Nyt tuli vähän lisää hommaa, mutta onneksi on porukka. Joo, ei se mitään. Sehän on ollut vähän positiivinen yllätys. Niinpä. Jees, lähdetään myö vaan sisälle. Eiköhän ne kaverit hoida nää tuonne ylös sitten. Se on pikku probleema. Onneksi on työjohtaja paikan päällä ratkaisemassa asiaa. Ja positiivista, ettei tarvi itse olla kantamassa. Ei mulla kyllä paikat kestäskään selkä. Selkä ainakaan. Vahvoja kaverit. Täällä on tää toinen asunto, tää on jo valmis. Siellä on asukkaita jo pitkä aika. Positiivista on, että tämä toimitus tuli jo tässä vaiheessa, koska sängyt tulee kolmelta ja ne nimittäin painaa paljon. Olen taas aika iloinen, että on kantajat palkattu. Siihenkin tarvii sitä rahulia. Käydään välillä tuolla yläkerran asunnossa vähän rauhoittumassa. On niin hektistä, että pitää ottaa välillä vähän semmoista rauhallisempaa aikaa. Käydään katsomaan, mikä siellä on tilanne. Tästä käytiin äsken sangut hakemassa alakerran asuntoa. Niin tähän laitetaan nyt semmoinen ekstra leveät sängyt. Tulee 2 metristä sänkyä. Tää on tää lippulaiva-asunto. Vitoskerroksen penthouse. Tää on ehkä oma suosikki. Täältä löytyy kaikki taiteesta lähtien. Mutta itse tykkään. Ehkä vaan tästä maisemasta niin paljon. Täällä kyllä mieli lepää. Ja nyt rupeaa näkymään, että kohta puoli rupeaa tuo iltapäivän aurinkokin paistelemaan. Tai vitsi, pakko kyllä istua välillä. Tämmönen hetki tekee kyllä ihan hyvää, että pääsee vähän itse niin sanotusti aivoa leputtamaan, kun tuossa alakerrassa kun äsken oli, niin oli kunnon sekamelska, puhelin soi, tulee tavaroita, kaverit pyörii siinä, niin itsellään ainakin pitemmän päälle menee pää ihan sekaisin tuommoisesta, niin kiva päästä tänne yläkertaan välillä, ottaa vähän rennosti ja välillä pitää sähköpostikin kohta tsekata, että ei ole mitään kriittistä, että on diilejä tulossa. Siellä oli jotain kyselyitä, niin no pistäkää vaan muuten aina janne@rockyourday.fi tai info@rahulihomes.comin viesti, jos te tarvitte majoituksia Jyväskylästä tai Varkaudesta. Jos taas Airbnb kiinnostaa, niin pistä kanssa viestiä, niin katsotaan, sieltä on mahdollisesti yksi kurssi tulossa. Miten säkin voit tehdä Airbnbillä ihan kunnolla sitä rahulia? Tai jos haluat sitten perinteisellä tavalla sijoittaa vaikka yrityksen kautta, niin käydään sitäkin läpi. Ja käydään myös läpi siinä, että millä tavalla ostetaan kokonainen kerrostalo, koska nyt on paras aika rupeaa olemaan ostaa kerrostaloja ja kohteita. Ja niistä kannattaa vaan laittaa sillä tavalla, että rupeaa kassavirtaa tulemaan ihan kunnolla. Ja mäkin muistan, ootapas mä vähän tsekkaan, onko täällä mitään. Just laitoin tuossa asiakkaalle viestiä, oli postitalolle huoneita. Postitalo on tällä viikolla ihan tupaten täynnä, Varkaudessa on seisokki ja kaikki huoneet, kaikki nurkat on myyty. Tää on ihan mukava viikko, nyt myydään loppuviikkoa. Perjantaille ollaan tekemässä diilejä, se on ihan hyvä, että hommat jatkuu. Hommat jatkuu. Itse pyörin täällä Jyväskylässä. Nyt ei ole pitkään aikaan tullut Varkaudessa käytyä. Mutta mikäs tässä? Kyllähän täällä, niin kuin Rahuli Homsilla, niin kahtelee, niin Rahuli värähtelee ihan urakalla. Mutta toi laite tuolla, niin se aistii tupakan polton ja ylenpalttisen melun. Että jos porukka melua ihan kunnolla, niin tuo lähettää automaattiviesti, että nyt pitäisi olla vähän hiljempaa. Ja jos joku polttaa tupakkaa, niin se info senkin kanssa. Ja pitää nyt ottaa näitä parvekkeilta, toisesta parvekkeilta se pois, niin laitetaan se tonne asuntoon sitten. Niin on sitten ihan, niin kuin ihan ihmisten turvaksikin, että jos joku valittaa, että naapuri
naapurista kuuluu melua, niin tollasen voi todentaa, että ei se ole täältä kuulunut. Ja eipähän tarvi itsekään miettiä, että kukaan pitää hirmu bileitäkö. On sensorit toiminnassa, että pysyy paikat kunnossa ja naapurit tyytyväisenä. Niin me voidaan vaikka lähteä jatkamaan tästä. Niin. No niin, nyt mennään kahtomaan. Nyt tulee sängyt meille suoraan tehtaalta. Ja tähän oikeesti sä voit säästää tuhansia, jopa kymmeniä tuhansia euroja. Kyllä on sängyt suoraan tehtaalta. Niissä on nimittäin järkyttävät hintaerot. Yhdellekin kaverille, kenenkä konsultoin, sanoi, että mistä ostat sängyt, niin kaveri säästi varmaan 5-10 000 euroa sänkyjen hinnassa. Monet luulee, että käyvät ostaa tuota tavan kaupasta. Mutta kattokas, sieltä. Ne on varttavasti valmistettu tätä varten. Mitä? Onko mä kärryjä? Ei joo. Ei sitten. Sieltä lähtee. Tännekin tulee tänään 4 jälkeen asukkaan. Nyt rupeaa olla viimeiset hetket pistää kämppä kuntoon. Kello on 3:30. Pikkusen oli vähän mennäs hikii pisarat odota tulemaan, kun mä en tiennyt, että tuleeko nämä sängyt tänään vai ei. Että vähän riskillä otettiin vanhat sängyt pois, mutta nyt ruvetaan olemaan vähän voiton puolella, vaikka kyllähän tuolla tekemistä riittää vaikka millä mitä on. Linimmat jos sille, että sitten näkee tai nyt testata. Ei vitsi. On luksusta. On leveetä. No niin, nyt alkaa olla raskaan päivän työt takana. Nyt viimeistellään, täällä on sängyt, siellä on Marimekon systeemit, sohvat, kaikki on paikallaan. Vielä nyt otetaan nämä ylimääräiset tavarat tästä pois. Ja siivoja tulee siivoamaan koko kämpä. Ja sitten tää onkin asukkaita varten valmis. Täytyy sanoa, että tosi tyytyväinen on. Ja tosi paljon tuli tänään tehtyä. Rupes itsekin oikein väsyttämään, vaikka ei nyt ihan hirveästi tässä mitään kantanutkaan. Mutta niin paljon tapahtuu asioita. Käyvät kahtomassa, että kaikki toimitukset tulee ajallaan, saadaan kaikki tavarat ja vähän muuttuvia asioita, kun ei ollutkaan yksi toimitus pelkästään, että kannetaan sisään tavarat ja kaikki kasattuna, vaan meidän piti itse kantaa ja kasata, mutta nyt ollaan voittajana tässä. Just huomasin, pitää näköjään vielä telkkari asetella, mutta kaikille vaan tervetuloa tänne Jyväskylän Rahul Homesille viihtymään. Ja jos sä haluat itse rakennella tämmöisiä bisneksiä kanssa, niin siellä on kurssia tulossa. Ne kannattaa ehdottomasti ottaa, jos sä haluat räjäyttää, ihan kasvattaa sun bisneksiä ja haluat ruveta sijoittamaan asuntoihin tai vaikka tämmöisiä Airbnb-kämppään, niin kato sieltä linkkiä perästä. Ei mulla muuta tällä erää kuin rock your day every day. Kiitos.